Mä tutkin vähähiilistä arkkitehtuuria ja rakentamista, joka perustuu kiertotalouden periaatteisiin. Kiertotalouden prioriteettien mukaisesti mun tutkimus keskittyy ennen kaikkea jo olemassa olevien resurssien hyödyntämiseen, kuten kokonaisten rakennusten ja niistä irrotettujen rakennusosien uudelleenkäytön mahdollisuuksien tutkimiseen. Mä innostun arkikäsityksistä poikkeavien uusien havaintojen tekemisestä. Mua motivoi monitieteen alainen yhteistyö, joka pyrkii muuttamaan radikaalisti tapaa, jolla rakennuksia rakennetaan, jotta rakentaminen olisi tulevaisuudessa ekologisesti kestävällä pohjalla. Seuraava iso tavoite on rakennusosien uudelleenkäytön teollistaminen. Se tarkoittaa prosessia, jolla rakennuksista puretut, uudelleenkäytettävät rakennusosat voidaan sertifioida ja tuotteistaa jätteistä takaisin vähähiilisiksi rakennustuotteiksi niiden turvallisuudesta ja terveellisyydestä tinkimättä. Mä haluan olla mukana rakentamassa parempaa maailmaa tuleville sukupolville.